Welcome to the glitch. Paljonkohan nää maksaa? Ei mitään. Varmaan sen... 30 sen. 3 euroa, oho. Jäit käytännössä voitolle tästä kapsuleesta. No nyt sinänsä, kun se oli QD-kin kapsule. Mm. Teikä tässä, kun on ensi sticker investmenteillä saada ostettua vielä toinen tota... Cobblestone kanssa vielä. Mitäs me ostetaan nyt? Onks sulla massi? Nyt vähän jää vituttaa, kyllä nyt jotain ostaa vielä. Haluan vaan noin tota Mirre Souvenirpäkkiä saada UMP Blase Souvenir. Mikä? Mirre Souvenirpäkkiä. UMP Blaze. Mirre Souvenir. Tääkö? Sulla on 2 niitä. Joo. Vai nää uudet? Kato nopeasti toi UMP Blaze hinta. Ei se mitään maksa. No vittu maksaa. No ei, okei, okay, no mikä 40. Missä helvetissä on DC Blaze? Yhden keissin mä oon vaan vielä, sano mikä. Epätoivo iskee. Epätoivo iskee. Hei tässä on puhe, hei! Tää tulee sitä korkeaa. Tää on tarkoitettu. Mulla on vaan yksi näitä. Se on tää on tarkoitettu, niin. Noni. Se marble. Me otetaan se mun kaikkien aikojen unelma, unambug. Tää on tarkoitettu. Ois sen 2 dollaria korkeaa. Ei, yhden mä ostin vaan. Tää on pitu paskan näköinen vielä kaikille. No hei, vielä yksi. Kuoliko uudelleen? Vielä yksi. Mikä? Vielä yksi. Mitäs nyt tulee? Eiks mulla mitään? Joo, sä ostit niitä 2. Okei, ostaa breakout-laatikko, kun sä ostit tuolla avaimen. Ei mä ostanut. Ei ku... Ostit se avaimen. Se mulla... Vitu ton. No niin, nyt mulla on pakko ostaa se. Joo. Mikä se Bang Bros on tuolla sun niinku tota... linkeissä? Bang... No niin, sit mennään. Ei. Nyt se butterfly perhos night. Puukko, let's go. Perhospuukko. Ei, se on Urban Hazard. Urban Hazard. On toi nyt ihan hienon näkö. Hei, toi on sun kanavan väreissä. Ehkä tää oli se voitto, mitä me etittiin toi koko ilta. Kato nyt mitä paskaa me saatiin, pelkkää sinistä. ei tullu niinku mitään. Ei voi olla näin huono tuuri. Niinku legit, ei vaan voi. 30 senttiä balanssi. Pea jatkaa. Mitä, kohta sä menet blackjack pöytään sillä lailla, no niin, tonnin betti, niin otetaan ne omat. Kyllä nyt yksi saadaan vielä ostua. Nyt tässä puukko. Kiitän lepo. Tai edes vittu satana pinkki skini. Tai tuollainen liira. Mä en... Eipä se ole liira. Se oli hänes... Hyi saatana. Mä en vaan näe ikinä keissejä. Nyt meni moti. yksi vielä, kun se on vielä yhteen massi. Onko? Eikö niin? Niin vähän. Joo. Se on se clutch case. Tästä tää lähtee. Mikä mä otan näistä? Klutschkeis oli ihan paska. Sen takia, se on ihan paska. Se on ihan paska, en mä sitä halua. Spectrum 2. Siellä on se Empress. En mä kyllä sitä saa. Ei saa olla näin. Olisiko yksi breakout vielä? No, nappaa se breakout. Napataan tää yksi breakout. Onks sulla massia kuitenkin ottu? Mulla on molempi, joo. No niin. Tää on tarvittu. Tämän jälkeen mä näin ikinä tulosta näin. Vika keissi. Muuta kuin sinistä vähintään. On. Tähän on hyvä lopettaa, voi... Voi vittu. Ei saa. Mitä siihen meni, joku 200-300 EG heitettiin? En sen 200 euroa. Ei kannata laskea tähän videon loppuun, mitä tuolla sinne rahasummiin. Ahneella on paskanut loppu. No avataan nää nyt vielä tähän loppuun. No, avaa pois. Koska ei, mä niistä saa mitään. No ei noista kyllä, uskon, että ei kyllä noista ainakaan hinta.
En lopeta tähän kuitenkaan. Mitäs nää? Haista vittu. Never stop the madness. Pitäskö, avataan kaikki. Nyt mennään. Ei, no, nyt mä sanoin, että ei ole näin mitään. No on ihan sama, mitä sieltä tulee. Avataan vaan, päästään eroon. Sitten yksi on ne... Saatana, mikä santune. Kato tota. Miten se voi noin paskas näkyä? Onks se nyt tää, mikä niinku olisi? Tää M-nipa on ihan hieno. Tää. Mulla oli joskus toi M-nipa, missä se on niin. Nää ei oo sinistä, nää harmaat. Mä en yritä mirrä, nyt voi tulla umpe place. Eipä ollu. Sit se... Souvenir negeve, kari gamma. Noni. Windstrike Liquid, nyt on hyvä. Vuoden kovin matsi. Tässä voi olla, kato nopea integraali. Onks toi kallis? Tää. Ei tää mitään maksa. Ei maksa mitään. Minimal bearin 500. 300. Faktorin on. Minimal, mutta sä saat sen souvenirin. Aivan. Nyt kato, et tulee mahdollisimman paha mieli, niin katsotaan. No, 600, kyllä me odotetaan se. Ja tota saamme myös factoryn. Tosta 600. Se on myynnissä. Noniin, siinä on mun 600. Eipä oo. Ensä Liquid, noniin. No niin. Eiku niin, no, mutta mä oon ite valinnut sen peli, moro. Mä oon taas niin hereiltä näin. Ei, pitäis avata näitä johonkin järkevää aikaa. Mirre. Jaskas, kun mä oon kalkoilla sieltä, ois ottanut niinku tota Infernoa ja nukea, eikä tota helvetin Dust 2. Niin, jos se ei ois tyhmä. Ei vittu. Bulldozer. Ei tuu ensin. Kato tästä Colony, kyllä tää niinku... Ai niin sä otit nää kaikki niinku ensin peleistä. Näköjään. Sergei. Tää on mun mielestä finaalista. En mä mun mielestä, ei jaksa katsoa. Ei pelaisiko ne Dust 2 mun finaalista? Ei mun mielestä, en mä tiedä. Noni. Kato jumalauta, mihin me voi mikä niin sanottu hermeettinen loppu. Niinku AK-47 souvenirina. Mikä skini sulla on nyt AK:ssa? Onko sulla mitään? Ei mun mielestä mitään. Siinä on sulle, kato löydetty uusi. Ja kyllä se ehdottomasti laitettu, ostavani joku name tagi tolle pitu... mikä se edes oli, joku Candy Apple Nova. Kirottu paska. The cursed shit. Kirottu paska, ei voi. Hei Indigo on muuten, se on kans Goblestanut Collectionista. Tää. Mä en tiedä milloin sä oot vittu ton niinku onnistunut saamaan. Mä oon saanut mun mielestä droppina tyyliin. En oo ihan. Star Trek BB-biisellä. No ostetaan joskus ihan innoissa. Pullisa on kyllä ihan nätti. Mikä? Atomic Alto on kans ihan hieno. Niin, se on ihan makea. Eiks se Basilisk ihan vitu vanha skini? Mikä Basilisk? M4A41S. Tää. Niin. Joo. Vanguard on. Hei kato, Augiinkin no, tulee skini. Ai. Pelkkää voittoa. Tää on tää mun hieno vitun kalliskini. 2000 skini, tappaa kyllä näyttää. Kyllä. Tässä on mun mielestä enemmän. Ei kun ei se oo sinne päinkään. No, ne ei oo ihan enempää kuitenkaan. Ei ihan. Joo. Elite. Kyllä nyt tää Elite Build vaihtuu tähän Ei saatu Black Lamina tee, mutta onhan tää nyt hienompi. Tää on törkeämmäkin. Mm. Tässä on. Se on Titanikin tossa näin. Onks toi Titan? Joo. Milloin Titan ja Nippi pelastas? Mun mielestä pelas lohkoissa. Koska eikö se finaali kuitenkaan? Toi voi itse asiassa, jos siinä on Titanin logo, niin se voi itse asiassa olla jonkun arvoinen. Ei, mitenkö se ei? No, ei laiteta liian korkeaa. Näitä skinia. No, et System lock. Saatiinhan me tänne vaihtu paikkaa mitä. Tää Sandune kyllä niinkin, tää kuhiko kuulu. Kato toi float valu, et on Sandune. Niinku 0.7, ei niinku, ei mitenkään huono.
Melee. Eipä tullut. Tässä ei nyt ole mitään. Eipä ollut. Toi voi veitsi on vieläkin tullut. Tää on niin voi veitsi kuin voi olla. Oikeesti vittu. Vittu, että syö. Ensi graffiti on jo pysyy. Niin. Tai laita kanaspin. Ootko sä muuten sieltä Berliinistä liveen toi kanaspin? Ei kun saatiin. Mistä? Siis ne antoi nää pinssi jokaiselle premium-lipu omistajalle. No tässä... Eikö toi hieno? Se on ihan makea. Joo. Eikä siinä muuta kuin korkkia haukia. Niin. Siitä se lähtee.